Morjesta. Tämä on tuotantoesittelystä tänään tuoneeksi juurtumisharmonikeeli. Sisältää juurtumisharmonien lisäksi mineraaliravinteita ja vitamiineja. Sitä käytetään pistokkaille. Käyttötapa on hyvin simppeli. Kaadetaan erilliseen mittakippaan noin 1–2 senttiä. Dipataan pistokas. Ja sen jälkeen se on varmis kivivillaan tai mitä ikinä käytäkään. Näin. Keeli sulkee leikatun varren kudoksen, eliminoidaan infektion riskin ja varmistaa, että leikattu pinta saa tarvitsemansa olosuhteet juurtumiseen.